Moi, mä oon Sami, sähkösuunnittelun tiimin vetäjä Konecranesilta. Konecranes on maailman johtava nostolaitekonserni, joka toimittaa teollisuus- ja satamalaitteita ympäri maailman. Sen lisäksi me tarjoamme myös kokonaisvaltaisia huolto- ja modernisaatiopalveluita niin omiin kuin muiden valmistajien laitteisiin. Joo, eli tällä hetkellä mä tosiaan toimin Konecranesilla sähkösuunnittelun tiimin vetäjänä, eli vedän ryhmää, jonka pääasiallisen tehtävänä on toimittaa erilaisia asiantuntijapalveluita niin sisäisille kuin ulkoisille satamalaiteasiakkaille. Tämmöisiä tehtäviä voi olla esimerkiksi sähkösuunnittelu, nosturitarkastukset, työmaavalvonnat, käyttöönotot tai tuotekehitys. Ja tällaisten päivittäisten ryhmän työskentelyn lisäksi mä vedän sitä tiimiä siis, eli jaan työt, projektit, kehitän tiimiä, niiden sen toimintatapoja sekä valvon projektien aikatauluja ja budjetteja. Tällainen tiiminvetäjän toimi vaatii erityisesti teknisen tietotaidon ja sosiaalisten taitojen yhdistelmää. Teknisiä tietotaitoja tarvitaan, jotta osataan ratkaista erilaisia ongelmia projekteissa tai päättää, tarjotaan kokonaisia projekteja vai ei. Toisaalta sosiaalisia taitoja sekä sinnikkyyttä vaaditaan, jotta eri kulttuureista ja lähtökohdista olevat ihmiset saadaan puhaltamaan yhteen hiileen. Eniten työssä muotin voi kolme asiaa. Haasteet, erilaiset ihmiset ja hyvä yhteishenki. Haasteet edessä mä innostun selkeästi ja kykenen asioihin, joihin mä en tiennyt pystyväni. Erilaiset ihmiset on tärkeitä, koska teknisiä tietotaitoja voi opetella kirjasta tai internetistä, mutta jos oikeasti haluaa kehittyä ihmisenä, niin paras tapa on työskennellä semmoisten ihmisten kanssa, ketkä näkee ja ajattelee maailmaa eri tavalla. Ja viimeisenä yhteishenki. Haasteet on hyvästä, mutta jos yhteishenki puuttuu kokonaan, ei kukaan oikeasti parasta yrityksen eteen. Konecranesilla parasta mun mielestä on sen globaalius. Meillä on 17 000 työntekijä 60 eri maassa, eli mahdollisuudet on käytännössä rajattomat. Se, mitä sä oot opiskellut tai mikä on sulle ensimmäinen positio firmassa, ei todellakaan määritä sun loppuelämää, vaan kaikki ovet on auki.